Montakohan pinkkiä lammasta on oikeasti pitänyt käydä murhaamassa, että ollaan saatu näin paljon villaa, että mä voin ostaa sitä vaihe loputtomiin. Mä veikkasin, että aika monta. Ja moi vaan kaikille meikäläinen hetsi ja oikein paljon tervetuloa tänne Bedwarsien pariin. Joo, tässä on nyt YouTubessa tullut aika paljon vastaan kaiken maailman tommosia, mitä nää on, Minecraft-videoita ja tietysti tästä johtuen, niin meikäläisellä tuli pieni into nyt tästä tämmönen Bedwars-videon ja kertoo vähän tämmöstä life-updatea, jos jotain kiinnostaa. Mutta hei, tervetuloa tosiaan pitkästä aikaa. Siitä on about tierallaan 4 kuukautta, kun mä oon viimeksi mitään kuvannut. Ja tähän on simppeli syy se, että ei vaan niinku yksinkertaisesti on Minecraftin pelaaminen juuri kiinnostanut, mitä mä oon niitä hetken pari peliä pelannut jossain Bedrock Editionissa, niin se on ollut ihan jees, mutta joo, ei ole tullut tätä pelattua tosi pitkään aikaa. Mä haluun vetää tän pelin mahdollisimman stäkätyks itselleni, mutta tietysti myös sillain, että saadaan pelattua. Mun pelityyli ainakin viime pelissä, mitä mä tätä yhden pelin lämmittelin, niin se oli aika defensive. Eli saa nähdä, että jatkuuko se vielä tässä matsissa vai vaihtuuko mun pelityyli kokonaan yhden lämmittelykierroksen jälkeen. Missähän se täällä on? En mä niinku jaksa uskoa, että se on kovin pitkälle tänne päässyt. Ellei se jossain täällä afkaa. Ei. Katsotaas toinen puoli vielä. Ei se täälläkään ole. Oh god. Nyt tuli kiire. Tuli tosi kiire. Oh god. Oh no. Nyt tulee kiire defendaa meidän sänkyä. Niinku mallia. Oi, kun me lennettiin pitkälle. God. Nää on näitä Technoblade-skinit aina vähän semmosia, tuntuu, että nää osaa pelata kyllä. Osaispa itekin vaan. Oi. Osaispa itekin pelata. Joo, tosiaan niin tää piti olla jotain pientä life-updatea tai jotain, mutta oikeastaan mitään suurempaa, kummempaa, ihmeellisempää meikäläisen elämässä ei ole nyt viimeisen muutaman kuukauden tapahtunut. Joten tää on oikeastaan... Oikeastaan vaan pelaillaan tälleen kasuaalisesti. Mä voisin jossain vaiheessa kokeilla semmoista, että jos mä niin kuin joku pitkä vapaa-päivä haluaisin vaikka striimata. Koska se on semmoista tosi kasuaalia tekemistä, mutta se vaatisi sen, että mulla olisi joku, jota sitä kattos tietysti. Mä mietin, että onko täällä niin kun kanavalla enää ketään niin kun sitten katsomassa. Mitäs porukalle kuuluu, ketkä nyt tätä video ehkä sitten katsoo, jos katsoo, ja mitä niin kun, miten on mennyt, onko jotain ihmeellistä tapahtunut, jos on, niin mitä ihmeellistä. Ja sillä sama mappi kuin äsken vielä, okei. Meikäläinen ei osaa tosiaan mitään speed bridgeä tai mitä kaikkea niitä bridge-mahdollisuuksia oli, niin ne ei ole ihan meikäläisellä vielä hallussa, mutta tarkoitus olisi joskus ehkä opetella ne, jos jaksaa pelata niin paljon. Mennään tappaa tää sinisen tiimin pelaaja täältä ihan vaan huvin ja urheilun vuoksi. Mä oon joskus ehkä osannut jotain nopeampaa rakennustyyliä, mutta enää semmoiseen minusta ei ainakaan ole. Okei, joku sai final killin jostain tiimistä jo. Okei, no se näytti siltä, että hän luovutti, mikä on varsin ikävää. Kiitos kun löit minua, jotta sait siihen. Mä en tiedä mikä suoja silloin oli nyt, kun
se spavnas, mutta sai sen suojan rikottua itseltänsä. Toivottavasti näitä ei ole otettu. Mulla on vähän semmonen kutina, että tästä tulee joku mua selkään ihan justiin. Ja tappaa mut. Okei, täällä oli kaksi emeraldia. Otetaan tästä tää kolmas ja käydään sitten hakemaan tuolta ylhäältä vielä yksi. Vai kaksi? Kaksi paikkaa siinä oli vierekkäin. Pistä keikka! Mä koitin ilmasta ottaa sen jutun. Mikä se on? Tommosen jutun. Meinas backfire aika pahasti. Tää punainen antoi mun lähteä näitten emeraldien kanssa ihan niin ilman tappelua. Mä vähän yllätyin tästä. Mä en tiedä tietääkseni, että mitä kaikkea mä saan näillä aikaiseksi, mutta... Kyllä se sille varmaan kohta selvii, mä luulen. Mä en tiedä, miksi mä heitin tuon oman villan pois, mutta... Mutta kyllä se sille selvii, mä luulen. Koitetaan ostaa vähän niin kuin noita hakkuutarvikkeita, jotta sit jos jollain on jotain ihmeellistä siellä, niin saadaan rikottua ne. Jätetään noi tuon. Ei, ei sitä. Takasit sieltä. Toi noin ja noin. Aha. Ei täällä ole kuin kolme pelaajaa. No, tähän mennyt nopeasti tää peli. Me ollaan pelattu niin defensive, että ei mitään rajaa. Todennäköisesti vähän klippailen tätä videoa sieltä täältä, jotta tää pysyy vähän mielenkiintoisempana kuin mitä tää nyt tähän asti on ollut. Tiedän, ei ole mikään mielenkiintoisin video välttämättä kaikille. No, en mä sitä saa. Sinällään haluaisin vielä käydä tuolla omalla saarella ja napsasta sieltä timanttimiekan, jotta ei tule kysymykseenkään se, että kuka sitten voittaa nämä tulevat tappelut. Sinällään voisi katsoa vielä, että jos mä saisin päivitettyä näitä meidän hakkuutarvikkeita, niin se olisi niin kuin aika easy peasylle mun squeeze. Miksiköhän mennä tuonne timantteja tuosta? Joo. Kyllä se nyt näyttää ihan hyvältä. Ai kultaa sä haluut seuraavaksi. Sitä mulla aika vähän. Käydään täältä ottaa vähän lisää. Otetaan kultaisia omenia kaksi. Ja sit voidaan käyttää loput näin. No, ei saatu enempää. Voi voi. Tuolla on joku. Hetkonen, mitä tiimejä täällä oli? Punainen, vihreä, ei punainen ja valkoinen. Mikä vihreä on? Mä olen vihreä. My name is Chair. Ai jaa, tätä ei voi rikkoa näin. Okei, hyvä. Ai me ei edes syöty sitä kultaista menoa. Okei, no. Se ei onneksi haitannut näköjään. Se ei onneksi haitannut näköjään liikaa. Okei. Tällä on vielä sänky tällä meidän vastustajalla, joten me halutaan ehkä mahdollisimman nopeasti lähteä pystyä. Jos tuli semmoisa pois täältä ja sitten suojaamaan omaa sänköämme, mutta se taitaa olla vähän liian myöhäistä. Me halutaan träkätä tätä. Aha, me ei saada sitä, koska vihollisten sänky ei ole tuhottu. Tää oli punainen, joten punaisten saari on tuolla. Me lähdetään suoraan tästä sinne päin. Paitsi ettei lähetäkään, me lähdetään tästä sinne päin. Veikkaan, että se pudottaa meitä ihan just. Ai se on tuolla. Hoi joo!
Yes. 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 Nyt. Ei, me ei lähetä pois sittenkään. Ei. Ei, me ei syödä totakaan. Hei, mä en tee, mitä mä teen. Haha, voitettiin tää. Yes. Tää oli tosi hyvä peli. Tää oli tosi hyvä peli. Me voitettiin ja oli vähän tää ehkä tylsä defensive peli, joten vedetään tähän perään vielä vedetään vähän aggressiivisempi peli seuraavaksi. No niin, sitten vähän aggressiivisempi pelityyli tosiaan otetaan tästä heti alkuun, eli me ei oteta mitään, mikä suojaa meidän sänkyä, vaan me lähdetään suoraan tappelemaan. Eli onpa kiva mappi tämmöiselle aggressiiviselle pelaamiselle tääkin. Kaikki jossain 300 valovuoden päässä ja me ollaan täällä yksi. Me pinkkien villojen kanssa. Montakohan pinkkejä lammasta on oikeasti pitänyt käydä murhaamassa, että ollaan saatu näin paljon villaa. Että mä voin ostaa sitä vaihe loputtomiin. Mä veikkasin, että aika monta. Okei, me ei päästä kovin pitkälle tästä näin. Joten käydään täällä ja otetaan sittenkin meille vielä vähän lisää tavaraa. Täällä saarella ei taidaisi olla ketään pelaajia. Mä vähän luulen. Koska tää oli tosi yksinäisen saaren näköinen ja täältä puuttuu yksi tiimi kokonaan. Mut me käydään ottaa silti se sänky. Koska me saadaan sit sänky. Joo, ei täällä näytä olevan ketään. Ei, on täällä. Hei! Ei vissiin pokkata meikäläisten pelissä, kun mä koitan olla aggressiivinen. Mitä me ei tee? Okei. Miten sä et huomaa mukaan mua? Hoi joo! No, ihan tosi kiva juttu, hei. Miks mä hakkaan tätä blokkia? Okei, me tarvitaan sittenkin hakut. Tarvitaan sittenkin hakku. Hakku. Käydään itse asiassa ottaa täältä nää timantit, jotta me saadaan sharpness, eikä se pistelisi meitä noin pahasti köniin, koska ei oo kiva ottaa noin paljon turpaa joltain, joka ei oo näin aggressiivinen kuin meitsi. Oi! Mitähän mä just sanoin? Tosiaan juu, ne Iron Armorit on ehkä ihan hyvä, että ne on kumminkin tommoset lifetime. Mä en tiedä, miksi mä lähdin taas juoksemaan tänne. Mulla ei edelleenkään ole niitä hakkuja. Mutta mennään. Joo, morjes. En mä sittenkään tuu. Pysy vaan siellä. Ihan rauhassa saat olla. Ei, me ei muuten otetakaan sitä tonne meidän luo, koska meillä ei ole edelleenkään suojausta. Oi, mitkä vombokombot. Oi. Tosiaan meillä ei ole suojasta tässä sängyssä, että me ei voida niin kuin ihan huolettomasti pyytää niitä kylään. Niin kuin mä ajattelin tässä vähän niin kuin tehdä. Nope. Jep. Kyllä sittenkin. Tulepas tänne sieltä. Noni. Tapella, niin. Mitäs nyt sanotaan, hä? Juu, terve! Sinne meni, eikä takaisin kyllä tarvikaan tulla. Voitais muuten tulla sillä tavalla, että mennään noin tonne, koska mä en oikeasti osaa pelata näin. Elikkä nyt täällä on 3 pelaajaa jäljellä taas, kun mä pääsen mähinöihin. Tosi hyvä. Vihreällä on... Tää on se viimeinen elämä. Agua. Ei! Hei! Toi oli aika kova. Hetkonen, mä oon vielä elossa. Ai niin, mä oon noin. Mä oon heti, mä voin rispaunaa tässä. Mä en yhtä ajatellut. Mitä mä nyt taas sain? Mä halunnut mitään tommosia.
No niin. Ja näin se pikkuhiljaa niin kun, sanotaan luonnistuu tämä puhuminen enempi. Eli en ole niin hermostunut enää. Mä en tiedä miksi mä äsken olin niin jännittynyt, mutta joo, käydään täällä vähän keskustelemassa nyt siitä, että miten näitä kavereita täällä arvostetaan, koska selvästi näille ei kotona opetettu, että kavereille ei voi vaan tehdä noin, miten äsken tekemässä. Aqua was destroyed. Hetkonen, mä olin pinkkeen Aqua. Mä ajattelin koko ajan, että mä oon Aqua. Mä en tiedä miksi. Missä ne on? Otetaan toi kompassi tuolta. Aqua kuoli kokonaan. Ja tällä oli se knockback rodi, tai keppi. Me halutaan mäiskästä sitä niin kovaa naamalle, että se ei enää ikinä osta sitä. Koska se on super säälittävää. Oi, mennään tänne päin. Eipäs mennäkään. Mennään tänne päin. Joo, mennään. Nyt on hyvä suunta. Se on täällä Aguan saarella, joten me ei anneta sen haitata meitä. Käydään vaan pisteleessä. Ei, se tulee. Siellä on timanttihousut ja kengät. Nyt se antaa saalta häiritä jopa. Okei. Mielenkiintoista, se place saa blokkeja aika nopeetta, ettei saa aika hyvä pelaa. Tai sitä häkkää, ihan sama. Joo. Eiköhän se tullut selväksi, kumpaa se tekee. Ja se ei oo hyvä pelaava, voi vittu, en oo kyllä minäkään. Mä voin sen kertoa. Joo, se vissiin bunny hoppaa sitten. Joten meille tulikin vähän hoppu tässä pelissä. Missä se on? Missä se on? Mä voitin! Miten mä ton voitin? Oh my god! Oh my god! Yes! Mä en tiedä häkeistä niin paljon, mä en oo ihan varma, oliks toi bunny hoppia vai mitä toi oli. Mut mä pistän sen kyllä tän videon niin sanotuksi kansikuvaksi tai... mitä ihmettä kansikuvaksi? Siis nimeksi, kyllä. Mä pistän sen tämän videon nimeksi. Oh my god. 4 kuukauden pelitauon jälkeen Java Minecraftista, niin meikäläinen voittaa Bedwarsin, mitä mä ylipäätään on hyvin vähän pelannut, kuten meikäläisen levelistä näkee. Niin mä voitan bunny hoppaa. Se on mun mielestä aika hyvä saavutus, mutta joo, asiaa tällä kunnossa, ei kai me tämän enempää häiritä teikäläisen päivää, ja saa tosiaan jättää kommenttia nyt sinne kommenttiosioon, jos ootte sitä mieltä, että haluatte katsoa esimerkiksi meikäläisen live-striimiä joku päivä tässä, niin mä voin semmoista ehkä jopa vähän pitääkin. Mutta jos ei tämän mitään kummempaa tässä ollut nytten, niin eiköhän me palata toisella kertaa, ja siihen asti se olisi morjens.